Niin moikka taas Tube. Tällä kertaa pelattaan Clash of Clansia, niin kuin aikaisemman videon kuvauksesta näkyy. Mainitsinkohan mä siitä viime videossa? Ja okei. Eli mä oon ihan noobi tässä vielä, mutta mulle tabletilla tää viimeksi tämä peli ja siinä mä olin ihan hirveän hyvä, ainakin omasta mielestäni. Niin että... Niin. Mitä mä oon selittämässä? Mä en taju itekään, mitä mä selitän. Ja tää on mun klaani, missä mä oon. Tulkaa vaan joinaa. Me ollaan Clan Warissa. Tästä tulee jotain hyviä, jos joku teistä pelaa. Se meidän täällä on aika hyviä. On näyttää. Täällä on Crystal 3, 1 kulta 2, 1 kulta 3, hopea 1, 2 hopea 1, 4 hopea 2. Onks tos 5? Joku 4. 5. Joo. 5 hopea 2. Sitten 1 hopea 3 ja 2 bronssi 1 ja 1 bronssi 2. Ja mä oon tämä vesityyppi. Joinatkaa vaan jos haluatte. Ja jos tietenkin pelaatte tätä. Mutta tässä on mun ruupit. Mä voin näyttää 58 barbaaria ja 1 wallbreakeri. Ja eiköhän mennä. Mites tuolla? No, puhutaan jostain. Ja tuolla tässä klaanissa sanotaan, että tulisi joku uusi peli, joka on Poison-spelli ja sitten Dragonit saa level 5. Niin, ainakin sanottiin äsken. No katsotaan sitä löytyy. Mitä siellä? Ihan sama, ei mä välitä sielteistä. Mitään, ei tänne ainakaan. Näyttää pahalta. No niin. Onko menetti? Ihan hyvä. Tähän nyt ei nyt löydä. Ja mä en voi leikata tällä kunnolla, joka on huono asia. Tähänpä sen näin. Mitäs mä nyt tein? No hyvä. Ei nyt tapahtunut mitään. Katsotaan mitäs tuolla on. Okei, sieltä tulee jostain. Okei, nyt. Itse mä voisin pyytää truppeja, toivottavasti mä saan nopeasti. Valloon ei olisi kyllä saada. Enpä tiedä. Okei. Ilmoitin sille, kun se yleensä mun mielestä ainakin tykkää olla videoissa mukana. Okei. Hyökätään nyt, jos löytyy joku hyvä kylä, jonka mä voittaisin. Tää näyttäisi ihan ok, mutta ei oo hyvin luuttia. Luuttia ei oo kivasti. Luuttia. Mä tahdon luuttia. Tuossa osaisi goldia 6 tonnia, mutta nää. Ei oo. Hyökkäiskö? Ei balloon, ei löydy ihan hyvä. Tää voisi olla mun kohde. Tai en mä. Ei sittenkään.
No ei. Ei löydy mitään hyvää. Mä tahdon jonkun hyvän kylän. Jos olisi kivasti luuttia. Ballonella hyökkäisin tonne ihan ehdottomasti. Tuhoisin vaan aikana ton Archer Towerin. Täällä oisko? Nyt? Ei. Nyt? Ei. Tämä. Toi tykki on varmaan 5. levelillä, joka tekee melkein instakille, eli kuolen yhdestä. Tämä voisi olla ihan hyvä kohde, mutta siltikään ei. Mä en siltikään löydä. Ei toikaan mun mielestä ole hyvä. Mä en edes tiedä, onko mulla mitään mahdollisuuksia. Tämä saa olla luvan kohde. 2 barbaria. Tuhotkaa se ja sitten vaan. Noin barbaarit tohon. Tuhoamaan mortaaria. Noin barbaarit. Vähän barbaareja tohon. Sitten vähän barbaareja tänne. Sitten mä voitan tämän. No kyllä mä uskoisin, että voitan. Ei tää nyt niin pahalta vaikutakaan. Ei oo vaan toi 1 Archer Tower täällä ja... Niin, joo. Voittako? Kyllä mä uskon, että tuun voittaa. Joo, on tuu voittaa. 3 tähtää. Täältä tullaan. No ei vois kyllä tuhota ehkä tämän Tom Hallin. No ei sitten. Ei pakko tuhota tietenkään Tom Hallia. Sieltä saisi kyllä ihan kivasti tonnin mikä toi eliksiiriä. Siellä se TH on. Voisi tätä nopeuttaa battlen aikana tai taistelun aikana. Olisi hyvä. Nimittäin ei tarvitsisi ottaa näin kauaa. Ja mullakin on ihan sama taktiikka, että mä laitan ne bouldersutit tonne. Niin menee vähän enemmän aikaa, niin kuin mullakin menee. Ei voi. No niin, nyt ne menee Tovan hallilla. No siinä ei pitäisi mennä edes kauaa. Sehän meni ihan helposti. No hyvä. Mulla oli täällä 1 matsi, joka mä voitin just viime hetkellä. Et siinä on enää 1 eka aikaa, että mä sain just tuhottua, mikä se rakennus olikaan. Mennään katsoa nyt täältä siis, mitä nää on kirjoitellut tänne. No, tää jakso olisikin tässä, niin mä voin jatkaa lukemista näitä, niin se olisi sitten moi moi! Moikka!